Mutta! Miksi te tulitte tänne? Mitä sulle kuuluu? Teillä ei ole mitään lupaa tulla tänne! Okei, Karen. Nyt oikeesti painutte vittuun täältä! Joo, joo, Karen. Mä en ole vittuun Karen, mä vaan sanoin, että nyt lähe... Kyllä meillä on lupaa tulla tänne. Painukaa vittuun täältä! Et sä voi meitä määrätä. Aattelin! Ai saatana! Lähtekää mene! Vittu! Mitä sinä tyttö huutelet tuntemattomalle ihmiselle? No ei susta lähtee mene täältä! Toi hullu kävi mun kimppuun. No minä en juippi tunne sinua, mutta nyt tyttö pois siitä riehumasta. Vittuu siitä häiriköimästä, akka, sulla ei ole mitään oikeutta tulla määräilemään meitä. Saatana, ai vittu. Lähtekää mene! Nyt tyttö riitti. Mä soitan kytät sulle. Nyt tyttö heti tänne. Mä soitan vittu kytät sulle.